No niin, täällä ollaan katsomassa Terracotta Warriorsia ja juuri saavuin Pit 1. Aika iso halli täynnä näitä. Mutta ei nää kyllä alkuperäisiä enää ole millään jos tämmössä kunnossa. Ei ne vaan ois tämmössä kunnossa. Tai no, mistä sitä tietää? Paljon niitä kyllä on. No joka reunalla. Tässä on niinku kohti kaiketi etelää nää. Joka reunalla nää osoittaa niinku eri suuntaan. Toista on vähän huonommassa hapessa. Noin näyttäisi vähän enemmän alkuperäiseltä kavereilta. Tuommoista mutua mä uskoisin enemmänkin oikeasti olevan. Kun sitten näitä. Voihan se olla, että tulta saatu kaivettua näitä ihan alkuperäisiä. Noin hyvässä kunnossa. Ei kai se tässä nyt ideana niin olekaan. Ideana on, että tämmönen on kyhätty ja joskus on. Voitais mielessä kuvitella miten suuri brökkis tämmönen on. No joo, jatketaan. Täällä on tää remmi, joka oli ryyppäämässä eilen. Tää on vähän paskana. On ajettu syrjään tänne. Muista. Musta tuntuu, että täältä on kerätty noin parhaat palat tonne etualalle valokuvia varten. Ja tää on sitten kaikkia rippeitä, mitä sieltä löytyy. Mutta it's just a hunch. Nää oppaista maksaa jumalautaa. Kyllähän paitsiota vedetty tuollakin. Täällä on nyt näitä pikkuosaisia vähän mistä näitä on kasattu. Tää on nyt kakkoshalli. Tää on vähän tämmönen. Jotain jäbäkalustoa on löytynyt.